Vaihteleva substanssi. Ratkaisuhakuisuus. Ihmiset. Silloin kun hain töihin KPMG:lle, niin tässä vetosi eniten ehkä semmoinen ratkaisuhakuisuus ja innovatiivisuus ja semmoinen laatikon ulkopuolta ajattelu. Että kyllä mielenkiintoisimmat tapaukset ja semmoiset innovatiivisimmat ideat tulivat nimenomaan yleensä KPMG:ltä. KPMG:llä niin lakipalveluiden puitteissa saa tehdä ihan vastaavanlaista työtä, mikä muissa isoissa asianajotoimistossa niin Suomessa, eli A:sta Ö:hön. Kaikki, mitä niin tavallaan maailmalta löytyy, niin se kyllä löytyy meillekin siinä niin juridiikan puolellakin. Mahdollisuudet. Aika hyvä. Monipuolisuus. Ihan konkreettisena esimerkkinä monipuolisuudesta, niin hyvä asiakas, jonka kanssa on reilu 6 vuotta ainakin tässä jo tehty töitä, niin koen ainakin, että ollaan ihan kaikissa heidän kysymyksissään se taho, johon he ottavat ensimmäisenä yhteyttä. Pyritään siihen ja pystytään siihen, että kaikki verokysymykset, kaikki juridiset kysymykset oikeastaan mitä asiakkaalta tulee, niin me pystytään heitä siinä auttamaan. Niin kuin ihan henkilökohtaisesti niin kuin nautin siitä, että saa tehdä erilaisten asiantuntijoiden kanssa niin kuin yhteistyötä, ettei ole pelkkää niin kuin juristeja, oppii enemmän niin kuin itse ja pystyy myös niin kuin paremmin niin kuin palvelemaan asiakasta, jos tekee erilaisten asiantuntijoiden kanssa yhteistyötä. Ja se tapahtuu meillä niin kuin kyllä arjessa joka päivä.